No se on Teuvo taas tässä ja terve. Ja nyt ollaan helmikuussa. Että niin kun on taas yhden yön nukuttu ja meillä olisi semmonen homma, että meidän pitäisi nyt täältä nämä lehmän paskat sitten lapioida pois. Ja Teuvolla ei ole lapiota, niin Teuvo ottaa tuon rattorin tuosta ja etukauhalla vähän kuopasoo. Otetaan ne tuohon siiloon. Me ei varmaan tarvita niitä tuonne meidän omenaplantaasille nytte, että pitäisi käydä siellä vilkaisemassa. Siellä on aika paljolti sitä omenaa ja Teuvolla on nyt tänään varmaankin on semmonen myyntihousut jalassa. Sieltä tuli 1600 litraa lantaa tuli sitten. Pistetään nää tuohon lantakatokseen, mikä on tuossa vieressä. Ja sit voidaan lähteä kahtomaan että kuinka paljon sitä omppua sitten on. Ja pistetään tuohon. Kasataan ne siihen sitten kuinka paljon sieltä sitten tuloka. Tää on vähän semmonen, melkein tekis vielä lähteä ostelemaan vähän elukoita. Vähän lisää lehmää ja lampaita ja vähän kaikkea. Paitsi tietysti ylämaankarjaa, sitä myö ei enempää oteta. Toi saa riittää nyt meille aluksi. Ja periaatteessa me voitais kohta siirtää noin pienet elukat tonne isojen Holsteinien kanssa, niin jäis sitten noin pikkukarsinat ihan tyhjille, mutta otetaan jätetääs ei kun perkutirallaan. Myöhän tarvitaan tuo tai tuo paalikärry tuolta. Jätetääs tää kauha tähän. Noin. Otetaan paalipiikkilöiset mukaan. Nostellaan nuo paalit tuosta pois. Me voitais itse asiassa katsoa samalle, että onks meillä näillä on ruokaa ihan sopivasti tai tarpeeksi. Noille vois tietysti viiä vähän heinää tai rehua, mutta ei me nyt kyllä. Ja näillä on ruokaa. Ja noilla. Kaikilla on oikeastaan ruokaa, paitsi noilla pikkulehmillä ei oo. Oikeastaan tehdäänpäs semmonen homma, että otetaan tää apekärry tästä. Tehdäänpäs rehua noille meidän elukoille. Mites näillä on säilörehua? No tehdään niille sellaista seosrehua, niin saavat sitten, on pahan virkeämmän näköistä porukkaa varmaan. Pistetään siihen yksi heinäpaali ja sitten loppu survotaan rehua. Jätetään tuohon. Minkäs kokoinen heinäpaali tää on? 6000. No se on oikein sopiva 6000 litraa. Pistetään se tuonne. Ja sit loppu 8000 litraa, niin noin. Ei, kun piti jättää tuo. Noin. Ja sitten otetaan kauhalla tuosta ruopastaa vähän rehua. Kun meillä sitä rehua nyt tossa on, niin miksiköhän mua ei käytetä? Ei Teuvo kyllä osaa näitä välineitä käyttää, ei sitten perskutarallaan yhtään. Nyt sitten semmonen 3,5 kauhaa näitä tulloo. Noin.
jo muuttu seosrehuksi. Laitetaan, kun tätä nyt on niin paljon enemmän tätä rehua, että tätä sietääkin laittaa niille. Laitetaan sitten seuraava kerran, kun niitetään, niin tehdään sitten koko setistä varmaan tehdään heinää. Siitä yläpellosta ja sitten tuosta alapellosta. Niin riittää sitten ainakin elukoille apetta vähän pitemmäksi aikaa. Ja syötetään tosiaan tätä seosrehua niille sitten jossain vaiheessa annetaan sitten noille ylämaankarjallekin tätä, mutta ei vielä, että annetaan niitten vetää toi niitty tuolta ja sitten katsotaan, kun ne on vähän paremmassa lihassa niin, tai iässä, niin sitten tuupataan niille sitten jaha, se meni sieltä läpi näköjään. No sehän on merkillistä. Onko siinä nyt 14 vai oliko tässä vaan 12 000 litraa? No niin olikin. Tää on nyt ei oikein onnistu nämä hommat nyt. Otetaan tuosta nuo muutama 100 litraa rehua kyytiin. Sitten ajetaan ajetaan tuo pikku naveta tai noitten elukoitten vierestä. Löydetäänkö me sitä triggeriä ollenkaan? Näissä on kyllä nyt joku vika, kun mielevä sitä triggeriä en perkutirallaa mistään. Minä olen sitä pyöritellyt näitä tässä nyt jonkun aikaa ja ei millään ei löydy sitä sweet spottia niin sanotusti. Skotlantilaisittain voisi sanoa, että sellainen sweet spotti. Pistetään tuolta pistetään muuten vielä noin merkitkin tuosta. Käynnistä sekoitinvauni. Kallistuspuoli. Vasen oikea, vasen oikea, vasen oikea, vasen oikea. Ei mitään tapahdu. Kokeillaan vielä toiseen suuntaan, kun lähdetään tuosta, että miten se sitten. Se on muuten unohtanut katsoa, että onko kaupassa mitään tullut käytettynä. Pottingerin servo, tollanen pikkunen kyntöaura. Ei sellaista ei tarvita. Me ollaan isompi aura tuolla. Ja nyt sitten kallistuspuoli vasen. Ei se vaan saakeli viekö, se ei löyä sitä. Mikä hemmetti siinä on? Onko tuossa modissa joku vika sitten, kun se ei toimi? Ei sitten ei millään. Eikä tuokaan. Mitäs jos kokeillaan vielä. Oliko tässä joku, että se pystyi siirtämään tuo. Avaa ovet. Jaha. Älä vaan sano, että se on ovien avaamisesta kiinni sitten.
No ei se löyä sitä. Mikä hemmetti siinä nyt oikein on? Valitse kuvakulma. Open air vent. Close air vent. Sieltä tulee ilmaa niille. Mie en ymmärrä, että mikä näitä niinku vaivaa. Mie en saa syötettyä niille ollenkaan. Ja luulen, että mie myyn noin pois nuo iklut tuosta ja siirrän nämä elukat tuonne omiensa joukkoon. Sitten ne ainakin sais ruokaa ja kaikenlaista. Ei muuten oltu edes oikeassa koneessa. Perkule, pitääks tässä vielä käydä kokeilemassa? Miksei kukaan sanonut, että Teuvo ei ollut oikeassa koneessakaan kytkettynä? Nyt Teuvo käy vielä kokeilemassa tästä. No nythän se antaa sinne sitten hitto viekö. Voi helkuttilainen. No nyt se löytää se. Voi helkutti. Nyt teki Teuvo kyllä itsestänsä pikkasen hölmön. No, mut Teuvohan on vähän hölmö. Kyllä osaahan se Teuvo, kun se vaan yrittää, mutta välillä se yrittää liikaa ja sit se ei taas osaa. Mut joo, laitetaan nyt tännekin näille vähän rehuloista sitten katsotaan nyt mitä nuo sanoo. Näillä on nyt ruokaa. Niillä ei kyllä mitään muuta sit ookaan, olkea eikä vettä ei oo. Onks näillä olkea? On. Noilla on vettä. Noilla on vettä. Mut niillehän vois viiä myös ruokaa tuonne vähän. Näkis vähän, että mikä niitten arvo sitten siellä on. Mut joo, mie tein muutaman kuorman lisää apetta ja tännekin menee vielä yksi kuorma vielä, niin tai vajaa kuorma. Tehdään yksi kuorma rehua ja mie käyn viemässä sitten tuonne Ylämaan Karjalle ja seosrehua, niin katsotaan, jos se niinku ne elpyy siitä niinku vähän parempaa lihaa sitten. Niin nähdään vähän missä mennään, että missä vaiheessa niitä kannattaa myyä pois. Et siellä on kuitenkin... No niin, nyt ollaan lastailemassa näitä omenoita ja täällähän taisi olla 14 000 litraa omenaa tuli tai tulee laitoksesta niin sanotusti ja tässä on nyt 6000 litraa on kyyvissä ja sitten tää tuohon kokeillaan, jos saatais 3 ei perkule. Kyllä siihen saattaa just mennä tuo jää vähän pomppimaan. Katsotaan, jos saadaan vähän tuuppastua. Noin. Äkkiä. Pistetään nuo liinat kiinni siitä, ettei pääse pomput karkuun sitten. On 8000 litraa kärryssä ja täältä pitäisi tulla vielä 6 lavaa varmaan ainakin.
tiedä, onko se ehtinyt tekemään lisääkin. Pikkasen pitää nostaa. En tiedä saaks vielä tähän toi yksi on vähän huonosti nyt tuossa. Mie en tiedä, et saako mie on kyllä kaikki vähän hemmetin huonosti. Tuon Teuvolla huonosti asiat kyllä. No. Se ei halunnut sitten jäädä siihen. Otetaan pikkasen tuossa ja tuuppastaa se yksinään tonne kylään. Noin. Sitten tuosta pikku riipasu tuohon kulmaan ja pikkasen tuonne kulmaan ja käännetään se oikein päin. Nyt jos me on oikein kova jätkä, niin me tuuppasen vähän tältä puolelta yhtä pallettia, jos tuosta ihan pikkasen tuosta kulmasta oikastaa sitä vähän vielä pikkasen tuohon ja noin. Noin. Nyt on aika hyvä. Minä luulen, että me saadaan siihen vielä 2 tuohon ja sitten loput sitten laitetaan tuohon niitten päälle. Tuosta noin. Ei tuleeko sieltä enää yhtään lavaa tuohon? Ei taida tulla. Pitää ottaa pikkasen taaksepäin ja sitten tuohon. Noin. Vähän se. Ehkä tolta puolelta voi käydä tuuppasemassa pikkasen, mutta ei se niin tarkkaa oo. Otetaan nää 2 tästä. No. 2 kyytiä ja noin. Sitten annetaan ihan pikkupusu tuohon. No ei se ei oikein auttanut tuo pusu kyllä mihinkään. Laitetaan nää näitten päälle. Ennen sitä vielä laitan kyllä täältä liinat kiinni, koska muuten jolle käy silleen, että nää on kohta levällään kaikki ompupomput. No niin, voitko nyt ja et hemmetti tipu sieltä. Mikä siuta vaivaa? Kyllä nyt voi jäädä siihen. No jäihän se. Nyt mennään sitten tähän ja tempastaa kärry kyytiin ja noin liinat kiinni ja 14 000 litraa omenaa. Katsotaas mikä paikka niinku sitä niinku tykkääpi ostaa. Pomppu. Oo niinku omena. Ei kun se oli muuten Applessa. Se on Apple. Tuossa. Apple juise olisi kyllä hyvä, mutta meillä ei ole semmoista paikkaa. Suuri viljelijäpuoti. Missä semmonen sijaitsee? Näytä asemat. Ei kun nyt Teuvo. Merkitse paikka. Viljelijäpuoti. No sehän on tuolla keskustassa. No ei muuta kuin lähdetään kaupunkiin päin.
Ja kahtellaan josko sitten saatas. Näistähän tulee muuten melkein 30 000 tästäkin kuormasta. Jos vielä oikein laski. Pikkasen yli 2 tonnia per lava, niin sehän on kyllä 28 000 ja vähän siihen pielle 70 kertaa. No joo. 29 tonnia. Pikkasen alle menee ehkä. Vai pikkasen yli? No ihan sama. Menee mitä menee ja tulee mitä tulee. Tuon puna just tai kyllä ne varmaan vaihtuu vihreäksi. Nyt ei saa kipata nurin kuormaa. Tuolta. Siihen ja liinat auki ja... Mitä? 40 000. Tää helvettiä. Tää. Tää sitä hemmetti noin paljon tuli. Paljon mie siitä sain. 40 552. 14. Nyt mie en kyllä ymmärrä. Apple. Se on kuitenkin 1000 litraa kohti. Meillä oli 14 000 litraa. No. En minä ymmärrä. No, mut tuli mitä tuli, mut nyt on Teuolla rahaa kuin roskaa. Tuohan on hyvä bisnetti tuo omena homma. Sitähän pitää ruveta tekemään ehkä enempi. Nyt on Teuvon rahatili on näyttää 123 000 euroa. Ja no, voihan Venäjä. Ollaan muuten väärällä puolella taas, kun ollaan täällä Sotlannissa, niin onneksi tähän aikaan päivästä ei ketään kulje täällä. Mut minä ajelen nyt sinne sahalle ja katsotaan mitä sieltä sitten myydään, mutta johan oli nimittäin potti. Teuvolla meni ihan niinku pasmat sekaisin, kun rahaa tuli kuin ovista ja ikkunoista. Mut joo, nyt nähdään tuolla mäjellä. Nyt on vähän tiukat paikat, kun tää on vähän se tää mäki tullut tähän. Minun pitää ehkä muuttaa sitä vähän se tuo rinne on tullut tuohon vähän ilkeästi tuohon sahan reunaan, niin mie en pysty oikein ottaa niitä sivusta. Mie ensin mietin, että ottaisin sieltä päädystä. Sitten kun näitä ei tule niin paljon tähän kuormaan, niin mä otetaan tästä reunasta, kokeillaan saada. Tää on vähän huono paikka raapia näitä puita nyt tuohon. Tässä käy usein tälleen, että niinku, tässä joutuu vähän kikkailemaan. Nyt se otti. Otetaan tuosta puupalkit kyytiin, nostetaan tarpeeksi ylös, ettei päästään tosta reunasta pois. Mutta aika hyvin ne pysyy tässä piikeellä, vaikkei niinku pistetään tuohon keskelle. Mietin, että tuleeko näitä vielä enempää tässä.
Nyt helvetti lähes siitä kyllä mihinkään. Mikä siutaa vaivaa? Noin. Noin jätetään tuohon ja nyt ette liiku mihinkään. Kärry perään ja helkutin äkkiä sitten liinat kiinni. Noin. Etkä nyt kaadu. Otetaan tuosta. Näppästää kuvaa, niin otetaan tuolta vähän rikkerit pois ja näppästään siitä sitten pikkukuvaa talteen ja katsotaan vielä hintapolitiikka noilla puu. Pitkät lankut. Paras hinta linnalla. Itse asiassa tuulimylly. Linna on ehkä tuulimylly. Entäs sitten puupalkit? Linnalla. Tai oikeastaan tuulimylly. Kummalle nyt on helpompi mennä? Linna on täällä. Joutaa kiertää helvetilainen määrä. Ja tuulimylly on. Eikö se tuulimylly ole täällä? Tuulimylly. Missä ei vilku? Tuulimylly. Minun mielestä se on täällä. Miksei käy paikassa? Joo, nyt on kumma, ettei niinku. Eikö se oo tää? On. Se ei vaan näy tossa jostain syystä. Niin mua ajetaan sinne, koska en ymmärrä miten tonne muka saman verran. On se tietysti, jos ajatellaan niinku luoti suoraan, niin tonnehan on sama, mutta hemmetin paljon pitempi matka kiertää tuolta. Niin mua ajetaan joo. Peterin kautta mennään ja ja nyt ei mielellään kipata. Nyt mitä niistä sai? Puupalkesta melkein 10 tonnia. Meillä on niitä 30. Melkein 30 tonnia. Ja pitkistä lankuista tuulimyllystä. Joo. Aika hyvä summa tulee rahaa taas, että 20. Melkein 24 tonnia ja sitten 30. Vajaa 30 tonnia. Semmonen 50. Pikkasen yli 50 tonnia pitäisi tulla rahaa, niin tämähän on oikein rahapäivä. Rahapäivien rahapäivä. Eihän tässä on niinku hätää ei
ei minkäänlaista hätää ole Teuvolla. Nyt on Teuvo on kyllä rikkaissa hommissa, että Teuvo ostaa kohta koko Skotlannin ja sitten Teuvo ruunaa itsensä Skotlannin kuninkaaksi. No jos ei kuninkaaksi, niin ainakin rinssiksi. Mut minä ajelen tonne tuulimyllylle päin ja nähdään sit siellä, että mikä on tuo taloudellinen tilanne sitten. Mutta minä veikkaan sen 53 000. Sen verran myös saadaan näistä. No nyt aletaan lähestyä tuulimyllyä. Täältä muuten näkyy pirun hyvin tuo Peterin tila näkyy täältä. Enpä ole ennen ajatellutkaan, että onpa muuten komian näköiset maisemat. Siellä näkyy elukat ja kaikki. Missäköhän se myyntitrikkeri on? Ei ihan osunut. Et nyt... Voi perkule. Nyt ei hyvä heilu. Missä? Siitähän minä ajoin äsken. Mitä hemmettiä? Eikö se huoli tätä? Ei tää ollutkaan niin helppoa kuin mitä minä luulin. Pistetään taas se rikkeri siihen. Tohon mukaan pitäis ne jättää. Pistetään hei nuo aluemerkit. Ei tässä näy mitään aluetta. Ei myy. Älkää vaan sanoko, että tää pitää omistaa tää koko moska, että tätä pystyy niinku myymään. Eihän... Eihän Teuvolla sellaisia on varaa. Helvettiläinen. Tentää näin päin persettä menee. 457 000. Haistakee nyt paska. Voi helekutti. No ei ne sitten myy siellä linnassakaan yhtään se. Voi sun saatana, maagiset lelut. Voi Teuvon maagiset lelut sentään. Voi isäkissän paska, sanon minä. Hukkareissu tuli. Hermo meni. Ja kuorma kaatui. On täydellinen, Teuvon täydellinen päivä. Tää jakson nimi voisi olla, että rahaa tuli ja hermo meni. Voi vitja. Nyt jos sais niinku videolla sais niinku kiroilla, niin nyt olisi oikeesti niinku, nyt on niinku lähellä. Nyt niinku,
Sanotaanko näin, että alkaa niinku riittämään. Pysy nyt perkulle paikallaan. Nyt pysyt siinä. Tai minä suutun. Ja mustaks muutun. Voi Venäjä. Eihän minä ajatellut, että se pitää omistaa tuo koko lafka ennen kuin sinne voi myyä mitään. Kiitos, tulkaa. Pystyy. Okei, yksi kerrallaan sitten. Ilmaksi siinä ei näkynyt mitään. Mut miksi sit muuten tuolla linnassa näkyy toi? Käy paikassa. Täällä kyllä näkyy tää triggeri. Et pystyisikö täällä kuitenkin sit myymään? Mut miksi täällä sit ei näy? En minä omista tuotakaan. Omistanko? En omista. No käydään myymässä tuonne hemmetin linnaan sitten nää loput puut. Ja nyt et sit kaadu. Mä leissani, että on ruman näköinen kuorma nyt. Nyt pysyt siinä. Äkkiä liinat kiinni. Minä käyn vielä linnalla kokeilemassa. Jos minä sinne saan näitä myytyä, niin jo nyt on sit saakeli. Minä olin ihan varma, että minä saan tänne ne myytyä, mutta ei paskan marjat. Kyllä oli taas hukkareissu, sanon minä. Miten voi niinku koetella tälleen? No, mut toisaalta jos ei huonoa, niin sitten ei hyvääkään. Saatiinhan me niistä omenoista paljon enemmän kuin meidän piti. Pitääks meidän tästä vielä mennä? Ei. No oltais myös siitä päästy. Mennään tuolta seuraavasta sitten yli. Ei tarvi niin kierrellä sitten. Kierrellä ja kaarella. Tai joo, tuonne ylös pitäisi mennä. Mietin, että jaksaaks tää minun traktori vetää tuota mäkeä. Se on muistaakseni ihan hemmetin jyrkkää tuota tietä tonne mäjen päälle. Katsotaan miten me JCP jaksaa sen kientää. Voi muuten melkein sanoa, että ei ole muuten tää kuorma enää mikään kaunis. Tää ei puutu, kun tää kippaisi tuossa jossain vaiheessa vielä nurin tää kuorma uudestaan. Tai sitten tässä käy niin silleen, että me ei saada niitä tuollakaan myytyä, niin sit ajellaan taas puoli päivää takaisinpäin ja
kuinka nurin tää kuorma sit on tuolla mäjen päällä, kun siitä vetää liinat irti ja yritetään myyä niitä ne hemmetin linnaan, niin kyllä minä sanon, että hermo menneepi Teuvolla. Teuvo ei ole kauhean kiukkunen yleensä ollut, mutta nyt on pikkasen niinku kiristymään päin tää hermotilanne. Ja nyt tulee varmaan kaikkein jyrkin kohta tässä mäjessä. Hyytyypi. 40 ollaan. Nyt tippuu varmaan 20. 17, 15, 13 kilometriä tunnissa tullaan. Isoa kaasua väännetään. No Teuvo ei luovuta, vastoinkäymisiä tulee. Ja aina ollaan selvitty. Jos ei ole selvitty, niin on vaihdettu maata. Ja eli lähetty karkuun. Eli vältelty sitä vastuuta aika pitkälti, juu. Nyt meidän pitäisi mennä tästä vissiin sitten suoraan tonne. Näin. Linnalle mars. Puut linnaan ja rahat taskuun, se on vähän semmonen homma. Nyt kaikki laittaa siellä kotikatsomossa peukut pystyyn ja ristiin ja kaikki mahdolliset taskuun pystyyn ja ristiin, jos että Teuvo saa tästä rahat tästä hommasta. Meni. Sinne meni. 75 000. Nyt mie en ymmärrä tätä touhua, en sitten yhtään. Te helvetin niistä noin paljon tuli. $75 000. Nyt ei Teuvo ymmärrä. Me on myynyt niinku 116 000 niinku tavaraa tänään. Ei ois pitänyt. Taloudellinen vaikeustaso on helppo, mut silti niinku mitäs vaikeustaso normaaliksi? Niin mitä sitten sanoo nää hinnat täällä? Ne on vähemmin. Ja puupalkki tuolta. Mut kun mie en halua, että se on normaali. Mie haluan, että sit vähän tulee rahaa, mut en mie nyt ajatellut, että siitä noin paljon tulee. Teuvo kyllä ottaa kaiken vastaan, mitä tulee. Tuleepi. Ja täällä on nyt niinku puupalkkeja on. Ne alkaa sitten varmaan kasaamaan tätä linnaa takaisin. En tiedä mikä tässä kävi. No rahaa tuli ainakin. Meillä on yli 200 000 euroa rahaa. Ja ei Teuvolla ole velkaakaan enää, kun ne maksoi sieltä tätä Ranskasta ne rahat tuli. Teuvo voisi ostaa itselleen jotain kivaa, täälläkään ei ole mitään kivaa. Periaatteessa tuommoinen rattori, mutta se on niin loppuun ajettu paska, että ei Teuvo kyllä siihen lähde
rahoja tuhlaamaan. Menis nimittäin puolet rahoista menis siihen traktoriin, niin ei tässä nyt vielä sellaista tehdä. Mutta minä palailen tuonne maatilalle ja katsotaan sitten, että mitä sitten tehtäisiin. Ehkä jonkunnäköistä kontraktia voitaisiin ajatella, tai jos joku naapuri kaipaa jotain juttuja. Tai sitten käydään avittamassa tuota Piitteriä. Niin me voitaisiin tehdäkin, käydään avittaisi Piitteriä tässä takas mennessä jututtamassa, että olisiko jotain hommaa. Piitterillä on muistaakseni se maissipeltokin siellä, se pitäisi silputa jossain vaiheessa, mut joo. Miekään nähdään kohta varmaan tuolla Piitterillä, sit jos sillä on jotain sanottavaa, niin katsotaan, mitä keksitään. Se puhuu jostain bisnetistä, mutta en sitten tiedä. Mut joo, mie me ajelen sinne ja nähdään myös sit kohta. No niin, nyt ollaan Piitterin tonteilla ja käydään katsomassa me en soittanut sille Piitterille nyt vielä. Mä ajattelin, että tullaan kahtomaan, että missä hän on, mutta katsotaan mikä täällä on meisinki. En ole vähän aikaa tullut käytyäkään tässä nyt, että mitä hänelle kuuluu, mutta joo, täällä on laitteet paikallaan. En tiedä, sit pitää kysellä siitä, että mikä sillä on tilanne siinä maissipellon tilanne, että tarviiko se sitä apua tähän sitten. Täällä näkyy olevan vuohenmaitoakin. Muutama lavallinen tullut. Ja portit on auki. Pistetään kiinni ne. Etteivät karkaile täältä. Lampaitakin joo. Onko täällä yhtään? On täällä vähän villaa tullut. Yksi täyslava ja vähän toista. Nekin pitäisi varmaan Piitterin käydä myymässä. Mut joo, minä käyn juttelemassa Piitterin kanssa ja katsotaan sitten, että mikä se homma on. Minä meinasin muuten, että minä lainaan Piitteriltä kärryä, eläinkärryä. Minulla on se oma, mutta ajattelin, että minä myyn sen. Piitteri sanoi, että mitä me tehdään 2 kärryllä, että se voit lainata kun käytät. Mutta muistat pestä sit, jos haet tuolta eläinkaupalta eläimiä ja desinfioida, ettei sitten tuu mitään hälle mitään kulkutauteja muista elukoista tuolta, mut joo, minä käyn juttelemassa Piitterin kanssa ja katsotaan sitten mitä hän kertoo. Eihän se, minä koputteli ja pimpotteli ja ei tässä kyllä ovikelloa, mutta ei sieltä kukaan tullut vastaamaan. Minä soitin niin sanoin, että se on kaupungilla nyt asioilla ja minä sanoin, että onko siellä mitään hommaa, että kun Teuvo on vähän vähän niinku työttömänä nyt, että pitäisi lähteä omat pellot kohta niittämään, mutta sä sanoit, että no ei nyt niin hirveästi ole, että niitä on hänelläkin jos jossain, mutta hän varmaan niittää ensi kuussa sitten noi pellot. Mutta että jos haluaa auttaa, niin noille elukoille voisi viedä ruokaa vähän sen ylämaankarjalle ja sitten noille Holsteinin niille isolle karjalle, mutta minä sanoin, että no voihan minä, että laitanko ihan pelkkää rehua vai teekö sekoitusta. Ja sanoin, ei hänellä ole ikinä ollutkaan sekoitusvaunua, että pelkkää rehua pistetään niille, säilörehua. Ja sanoin, että no asia kunnossa, että minä laitan muutaman paalin
kummallekin, niin on sitten tältä päivältä ruoka. Täällähän on muuten hemmettiläinen, täällä on luukut auki. Näähän karkaa täällä. Täällä on joka puolella luukut auki. Mikä tää tämmönen touhu nyt on? Kiireesti nyt luukut kiinni sieltä. Ja joo, otetaan toi JCP tuosta. Hemmetimoinen määrä on muuten tuolla Piitterillä paskaa. Herran jumala sentään. Tossahan on noita paljon. Ja voidaan noista varmaan raapasta tähän muutama paali. Otetaan tuosta 2 paalia ainakin toho näille. Sinne meni. Pistetään toinen mokoma. Silloin ilmeisesti tuolla päällä on lisää näitä paaleja, niin se ei oo sitten niin justiinsa, jos niinku nää lähtee tästä ensin, niin nää oli vissiin tarkoitettukin. No mut onhan tuollakin vielä muutama paali, mut laitetaan nyt nää tähän ja viedään noi sitten vaikka tolle ylämaankarjalle tuonne ulos. Nyt noilla on ruokaa. Ja otetaan tästä nää paalit ja viedään tonne. Tällään olisi kyllä hyvä peli meillekin. Teuvo voisi ajalla tällaisella. Teuvolla oli silloin tuolla Jokihaarassa oli se Merlo oli, mutta ei on nyt, no nyt periaatteessa olisi varaa, tai ei ole varaa, mutta olisi kyllä hyvä tämmönen laite. Mikähän tila tää on? Kohan täällä ei oo mitään semmoista. Siinä on vanha jotkut rutkun kone ja polttoainesäiliöitä on aika paljon. Tyhjiä ilmeisesti. Tommonen hemmetin joku. Mitä siinä on? Jotain kalaa tuo. Tai säilykekalaa. Varmaan mennyt vähän huonoksikin. Mut joo, käydään dippa. Täällä on portit auki täälläkin. Mitä täällä on tapahtunut? Onks täällä joku avoimet ovet ollut? Eihän näitä nyt. Näähän karkaa täältä. Ite pitäis kaikki tehdä. Mut tämähän on ihan hyvällä mallilla tää Peter McGrathin pellot. Tää ja sitten tuo pelto tuossa. Kyllä. Tää ottaa Meneekö se sinne? Menihän se. Vettä niillä kuulemma on, mutta ei siinä kyllä hirveesti näytä oleva. Pitäisikö meidän käydä hakemassa joesta vielä Piitterille vettäkin, mutta sit meidän pitäisi kyllä melkein lähteä tuonne. Onkohan näillä ruokaa? Näyttäisi olevan ruokaa.
Sielläkin on lantaa näköjään. Meidän pitäisi lähteä tekemään niitä omia hommiakin. Täällä on olkea. Jätetään tää ICP tähän. Ois kyllä hyvä kampe meillekin tämmönen. Hemmettiläinen. Mut joo, minä haen Peterille vielä vettä ja sitten lähden omiin hommiin, mut ei, en tiedä. Minä keksin jo varmaan sit niittohommia aloitan tekemään seuraavassa jaksossa, mut minä päätän tän jakson nyt tähän ja minä joo, minä haen ne vedet ja sit minä lähden ite tuonne omiin hommiin. Missäköhän silloin muuten se vesikärry? Ei ainakaan täällä oo. No minun pitää kysellä siltä vielä, että mihin se on nyt se vesikärry se jemmannut, mutta nähdään seuraavassa jaksossa ja ota tosiaan kanava tilaukseen ja muista hypettää, se on nykyään muoti, että hypetetään, että sieltä swipataan siitä, kun kirjoittaisi vähän niin kuin chattiin tai siihen kommenttikenttään. Saa muuten kommentoida ja sitten sinne hypetät sitten sieltä oikealle swipeat ja hypetät. Ja se auttaa. Mutta ei siinä muuta kuin, että Teuvo lähtee nyt hommiin ja työ menette jonnein muualle. Mie en tiedä mitä työ teette. Tehkää työ jotain. Miekin tein jotain. Mut joo, se oli siinä. Se on morjesta. PlayStation